Tämä on Ylen podcast. Kuunneltavia, ladattavia ja tilattavia ohjelmia löydät lisää osoitteesta yle.fi/radio. Vakituinen seurapiiritoimittajamme Isä Mitro on valitettavasti tällä kertaa juuttunut Jukka Rintalan studioon stailaamaan itselleen omaa halikerjäläistä. Joten Mitroa tuuraa aurinkokuningatar Juhani Tamminen, joka on juuri kammannut molemmat hiuksensa taaksepäin näyttääkseen hyvältä radiossa. Mä olen siis yrittänyt jo vuosia luoda brändiäni sellaiseksi, että siinä yhdistys tämmönen omaa sanaa käyttääkseni sporttisuus, tällaiseen huippulahjakkuuteen ja maanisen strategic thinking. Eikä mä niinku tajua, että what the fuck happened, miten tää kääntyi niin, että mä olen suddenly niin kuin yhden miehen car accident. Ja pahinta on, että joskus tuntuu, että mä olen about ainoa, joka ei tajuu tätä momentumia. Suomen jääkiekkomaajoukkue putosi keskiviikkoiltana MM-kisojen jatkosta, mikä on saanut monet Suomen äidit hämmennyksen tilaan. Hei, kuulkaa, mä olen tiedättekö oppinut nauttimaan äitien päivistä. Pojat on ollut kavereillaan katsomassa matsia. Mies jossain sporttipubissa ihanaamallaan on saanut, tiedättekö, vähän olla ja nauttia. Kuvitella, millaista olisi ihan toisenlainen elämä. Mutta nyt kun Suomi tippuu jatkosta, me mennään kuulemma Lehtovaaraan syömään. En minä tiedä, mä jotenkin just kestän just joulu, mutta tarviiko oikeasti meikäläinen toisenkin juhlapäivän vuodessa, jolloin mä katson ympärilleni ja oon, että apua. Ja noi lapset, noi 2 apinaa, jotka suoraan sanottuna on henkiseltä kapasiteetilta ollut ihan helvetinmoinen pettymys. Nokian entinen toimitusjohtaja Jorma Ollila on neuvonut, ettei taantumasta enää selvitä vain teollisuustuotannolla, vaan Suomen on panostettava palvelutuotantoon. Ollilan ajattelun innoittamana Suomen ulkoministeriö onkin alkanut harjoittaa prostituutiota Afganistanista. Aha, no mut sehän. Ulkoministeriön kokeilusta löytyy selvityspaperi Kehitysmaiden prostituutio, Suomen seuraava Nokia, jonka teemaa selventää ruiskurusketusmaratonin keskeltä tavoitettu ulkoministeri Alexander Pimp Stubb. Joko sä oot kiusaantunut tai sä et ole kiusaantunut jäädessäsi kiinni naisten myymisestä. Mutta kyllä mä tiedän, mitä te kelaatte. Ai prostituutio. Tän täytyy olla sen Kanervan iken tekosia, te kelaatte, eiks niin? Mä sen sijaan katson sua silmiin, puhun sulle niin kuin frendi ja tiedät, sä saat ihan, että afganihuorat. Eihän meidän Alex voi mitään tietää afganivuosujen perskar... Valitettavasti edellinen ruiskumestari Stubbin haastattelu keskeytyi tekstiviestiin, jonka Stubb sai entiseltä keskitysleirivangilta Deritta Lulili-Chitsiltä. Molemminpuolisen oraaliseksin Kosovasta Suomeen tuonut Deritta on viime viikkoina aiheuttanut Suomen keskustassa sellaisen poliittis-vaginaalisen kaaoksen, että on kysytty, onko Deritta Lulili-Chitsil SDPn myyrä vai ihan normaali uusmaalainen ex-keskitysleirivanki kautta yksinhuoltaja, jolla vaan yksinkertaisesti on helvetin tylsää iltasin. Aiheesta analyysin antaa ihanan tekopirteällä äänellä kirjailija Hannu Mäkelän muija, joka nimeä en nyt kirveelläkään kukaan saa päähäni. Jännittävintähän tässä on se, että meillä on nainen, joka on ollut keskitysleirillä ja päätynyt sieltä vielä pahempaan paikkaan, eli keskustalaiseksi. Suomessa on noussut taas kohu Italian pääministeri Berlusconin lausunnoista. Elävästi Berlusconi kertoi, kuinka häntä on raahattu pitkin ankeaa suomalaista maaseutua vain, jotta hänelle voitaisiin näyttää laho kirkonjämä. Aiheeseen liittyvässä erikoishaastattelussa tasavallan presidentti Tarja Halonen saa harvinaisen rehellisyyskohtauksen valottaessaan teemaa. Onhan se siis ihan hilveää. Siis nämä maakuntamatkat. Täällä minä odottelen päivittäin YK:lta soittoa, että Tarja, please, tule meille rauhaa rakentelemaan. Mutta mitäs minä joudun sillä välin täällä tekemään? Matkustelemaan pitkin tätä helvetin maata ja ihastelemaan, että onpa teidän kylässä hienokasa mätää paskaa. Minussa olisi aineesta huomattavasti paljon enempäänkin. Mediakentässä on havaittu lievää pettymystä, kun sika-influenssa ei tuhonnutkaan 3/3 maapallon ihmisistä ja samalla vetänyt lehtien laskevaa levikkiä uuteen nousuun. Myös kansalaiset ovat hämmentyneitä sika-influenssalupauksen aiheuttamasta pettymyksestä ja näin purkaa tunteitaan Kampin ostoskeskuksesta tavattu ihan tavallinen maalta muuttaja. No kyllä mä suoraan sanoen tunnen itteni ja oloni petetyksi. Mamman kanssa oltiin ihan täpinöissä, kun ekan kerran kuultiin uutiset, että katsokaa, kun löydettiin molemminpuolinen rakkauskin uudelleen, kun luultiin, että tämä kaikki on pian ohi, mutta vitut se mitään ohitte ollut.
suoraan sanoen, niin näin siirtolopuutarhakauden taas alkaessa mun tekis mieli mennä sikalaan ja ihan vaan kukaan niin pokkana nussii sikaa, että tää olisi ohi. Ja lopuksi toivotamme hyvää äitienpäivää kaikille Suomen äideille, joiden tilannetta analysoi Juhani Tamminen. No nythän täällä kansanedustaja Marja Tiuralla on hyvä veto, niin kuin mä sanoin. Ja sitähän luultiin aluksi Friedrichs vuosia, tai niin ainakin mä luulin. Ja nyt se saa sanoa ihan all over the place, että hei, mä olen onnellinen äiti, okei. Se on pitkä perä, sulla on herkät kädet, ylämummo, sulla on momentum, sä rakennat, sulla on joukkue, Tiura, Taavitsa, hänen Kuusiluoma. Ja siihen pakkipariksi me rakennellaan legendaarinen Outi Heiskanen, harmaa tukkainen saalistaja, ja hänen vasempana pakkiparinaan me nähdään meille kaikille tuttu Anneli Jääteenmäki, kylmäverinen luukuttaja kautta torppaaja.